Jees, eli takareisi koukistuslaitteella kannattaa patja säätää silleen, että kun se on tuolla alhaalla, niin painot osuu sinne muihin painoihin painopakassa, että ei esimerkiksi kovemmalla painolla sitten taita sitten polvea turhaan. Käsillä voi ottaa takareisilaitteen kahvoista kiinni, tai sitten niitä voi vaan leputtaa tuolla vähän riippuen kuinka iso paino on, niin kahvoista on yleensä kiva ottaa kiikkua enemmän painoa, mutta tällä kevyellä painolla ei tarvitse ehkä. Selkä kannattaa koittaa pitää neutraaliasennossa, välttää semmoista alaselän notkistumista, koska alaselkä sitten tulee mukaan ja takareisiä on tässä tarkoitus treenata, niin semmoinen ajatus. Kannattaa patja koittaa pitää aika lähellä tuota kantapäätä, mutta silleen, että se ei kuitenkaan sieltä pyörähdä ylitse. Ja tahti semmoisena rauhallisena ja hallittuna mulla nyt tää 5 kilon kanssa, kun näytän on ehkä vähän turhankin reipas. Ja muista aina tehdä täydellä liikeradalla, ja jos vielä pystyt, niin sen voi tehdä tonne koukistusasentoon pysäyttääkin sen liikkeen. Jos olet epävarma, niin kannattaa vielä valmentajalta kysyä, että oliko niin väliä millä versiona, mutta lähtökohtaisesti rauhallisesti ja pieni pysäytys siellä koukistusalueella ei varmasti ole haitaksi.